Hei, oikein hyvää huomenta mun puolesta. Mun nimi on Marjaana Veikkanen ja työskentelen teatteri-ilmaisuohjelman nuorisopalveluissa. Ja käydään tämmönen pieni esittäytymiskierros ensin. Joo, moi. Mä oon Susanna Hassinen ja mä oon tuolla Naarin näyttämöllä yhdessä teatteriryhmässä. Hei, mä oon Essi Saarikoski ja mä oon just tuolta Grambiankasta. Ja mä oon Nisa Khan ja mäkin oon Grambiankasta. Sitten täällä on vielä Samuli Mäkisalo, nuorisopalvelut, teatteri-ilmaisun ohjaaja. Okei, me ollaan siis tultu tänään kertomaan teille semmoisesta Mistä sinä et puhu? -hankkeesta, joka on ollut semmoinen vuoden mittainen suurin piirtein. Ja me aloitettiin siis niin, että viime syksynä, eli 2016 syksyllä, oli tämmöinen, nuorilta oli siis kerätty tietoa ruutibudjettia varten. Ja sitten me haluttiin kokeilla sitä, että mitä tapahtuu, jos nuoret itse analysoivat tätä tietoa, jota heiltä on kerätty. Eivät nämä samat nuoret, mutta niin, että avataan tämä kaikki materiaali nuorille. Ja sitten se oli aika yllättävää itse asiassa se, mitä sieltä sitten nousikin niitä asioita. Eli sieltä nuoret tosi voimakkaasti nosti tämmöisen, että tämä materiaali on ihan kivaa ja hienosti taidelähtöisesti kerätty ja näin, mutta että ei teille kyllä ole nyt kauheasti kerrottu ehkä kaikkea. Ja siitä lähti tämä Mistä sinä et puhu -teema. Ja tämä oli semmoinen teema, että me jotenkin innostuttiin siitä ihan hirveästi sekä nuorisopalveluissa, että sitten meillä tuli myös yhteistyötahoja siihen aika nopeasti. Me lähdettiin liikenteeseen niin, että me lähdettiin keräämään materiaalia nimettömänä nuorilta aiheesta Mistä sinä et puhu. Me oltiin ensin tuolla Ruutiexpossa. Se on aina tämmöinen iso vaikuttamisen tapahtuma. Ja sitten oltiin Reaktorissa ja sitten kerättiin myös muissa. Mutta katsotaan vähän, että minkä tyyppistä materiaalia sieltä tuli ja miten toi tiedonkeruu meni. Joo, muun muassa sellaista materiaalia saimme. Ja meillä on nyt kaksi tästä nuorten teatteriryhmä Grambiankasta tänään paikalla. Niin kerrotteko vähän siitä, että minkälaista toi tiedonkeruuvaihe tässä projektissa oli? Joo, eli me tehtiin siis silleen, että me siis kierrettiin Ruutiexpo-tapahtumaa
just tolleen, että meillä oli teippi suun edessä ja kerättiin ihmisiltä noiden lappujen kautta. Ja tossa ei kauheasti tullut ilmi, mutta me siis kanssa luettiin ne silleen, että ne ihmiset pystyivät tulla katsoa sen esityksenä. Et me luettiin ne se niiden toivomalla tavalla, esim. Huutamalla tai iloisena tai vihasena ja tälleen. Ja sitten siinä huomasi sitä, että niin kun, miten eri tavalla ihmiset suhtautuu suhun, jos sulla on teippi suun edessä ja sä et pysty puhumaan niille. Tietenkin ihmiset kiinnostuu, että mitä lappuja sä kannat. Ja sitten siihen vaikuttaa myös se, että miten sä katot niitä ihmisiä. Jos sä näytät vihaselta, niin ihmisiä pelottaa tulla kysymään, että mitä sä kannat, mitä sulla on kädessä. Mutta sitten jos sä katot niitä lempeästi ja niin kun vaikka kysyvästi, että haluatko sä täyttää mulle tämän lapun, niin tosi moni uskaltaa silloin paljon paremmin tulla niin kun täyttämään, että mistä ne ei puhu ihmisille. Ja mä kans tein huomion silleen itse tota tehneenä, että mä huomasin, että tosi usein samat asiat toistuu. Just joku, että joku ei puhunut just jostain seksuaalisuudesta, siellä tuli monta kertaa se esille sairauksista, ja yksi mikä oli kans just te, että niinku paineesta menestyy ja kans just siitä aikuisten tuesta, että mistä sitä saa, niin sekin oli semmoinen, mistä tuntui, että ihmiset ei halua puhua. Joo, ja se oli tosi yllättävää se, että sitä materiaalia tuli niin paljon, kun mä ajattelin, että toi on semmoinen, että huvittaakohan nyt ventovieraita ihmisille meille kauheasti kertoa mitään nimettömänä, niin sitä siis materiaalia tuli niin paljon tavallaan, että meillä oli neljä esitystä sen yhden päivän aikana, ja mä en niin kuin pystytty ottamaan sitä kaikkea materiaalia, mitä meille olisi tullut, että se oli tosi hämmentävä kokemus siis, että me oltiin ihan silleen, että jahas, mikäs, eli tässä on jotain ilmeisesti mielenkiintoistakö ihmisille. Joo, sitten... Joo. Niin, ja mä itsekin täytin pari sellaista lappua, koska musta tuntui, että mä haluan sanoa jotain asioita. Ja sit mulle oli itselle tosi hienoa, että se koettiin tärkeäksi sanoa. Että kukaan ei tiennyt, että mä olin kirjoittanut sen, mutta se koettiin tärkeäksi, että se pitää sanoa niin kuin ääneen ihmisille. Niin mä toivon, että niin kuin muillekin ihmisille tuli se tunne, että nyt joku on sanonut ääneen sen, mitä mä en itse uskalla. Okei, tässä oli yksi tapa osallistua tähän meidän hankkeeseen, eli ihan aktiivisena toimijana, tai sitten ihan tavallaan tarinan luovuttajana. Se oli myös täysin riittävä tapa. Se saattoi sitten inspiroida muita nuoria, jotka olivat tässä hankkeessa sitten mukana. Muita tapoja osallistua hankkeita oli tosi monenlaisia. Pystyi esimerkiksi osallistumaan Lapinlahden lähteellä, eli täällä vanhassa mielisairaalassa, järjestettyihin työpajoihin, joissa käsiteltiin aihetta teatterin ja yhteisötanssin keinoin. Tämä aihe oli myös nuorten teatteri- ja medialeirillä mukana. Siellä syntyi muun muassa kuunnelmia, joista kuuntelemme vielä loppuun yhden nuoren kuunnelman. Ja sitten oli Nuori taide 2017 tapahtumassa myös tämä sama aihe, sekä myös lyhyt elokuvakurssilla. Eli todella erilaisia tapoja oli, miten tähän saattoi osallistua. Vaikka meidän pyrkimyksenä ei ollut tehdä tuotoksia varsinaisesti, vaan käsitellä tätä aihetta nuorten kanssa monin tavoin, niin tietysti tästä syntyi myös tuotoksia. Ja sitä varten meillä oli tulossa sitten tapahtuman eräänlainen huipentuma Taiteiden yö Lapinlahden lähteellä viime elokuussa, missä nämä kaikki nuorten tuotokset erilaiset pääsivät sitten esille. Ja tässä saamme vielä yhden tavan osallistua tähän, eli katsojana, kokemuksen saaneena katsojana saattoi myös osallistua tähän hankkeeseen. Meille myös tosi tärkeää oli, että nuoret sai olla taiteilijoissa mukana. Siellä muiden taiteilijoiden joukossa ei ollut mitään erityistä nuorten lavaa vähän syrjässä muista, missä nuoret esiintyvät, vaan nuoret olivat mukana yhdenvertaisina kaikkien muiden taiteilijoiden kanssa. Nämä nuoret kaikki olivat mukana taiteilijoissa omalla esityksellään. Nyt voisin kysyä teiltä, mikä teitä tässä aiheessa viehätti, miksi lähditte mukaan ja mitä teitte ja miten sen koitte. Ole hyvä, Suski. Joo. Eli mua pyydettiin tekemään tanssi.
sinne. Mä oon harrastanut siis 15 vuotta tanssia, joten se oli mulle todella luonnollinen tapa käsitellä tätä aihetta, koska mä oon niin kasvanut tanssin parissa, joten siitä on tullut mulle sellainen keino just niin kuin sanottaa mun tunteita ja niin kuin tuoda esille asioita, joista mä en puhu. Joten sitten kun tämä aihe tuli, mä olin silleen, että hei, tämä on niin kuin suoraan mulle, että musta on ihan tästä aiheesta tanssi. Ja mä valitsin biisin siihen, joka oli mulle aina ollut semmoinen tosi niin kuin koskettava, mutta ei ehkä ihan suoraan semmoinen, niin kuin, että hei, joka ikinen sana tässä on niin kuin mulle. Mä ajattelin, että mä käsittelen enemmän sitä teemaa niin kuin yleisesti. Ja mä ajattelin, että tästä tulee silleen, ei ehkä niin kuin, niin kauhean raskas prosessi, mutta olin sitten loppujen lopuksi väärässä, koska sitten kun oli se ensimmäinen esitys, niin mä olin ajatellut, että sinne tulee aika vähän porukkaa, ehkä joku 10 ihmistä katsoa, kun se oli siellä tosi syrjässä se, missä mä esitin sitä. Ja sitten se esitys oli alkamassa, ja sitten mä tajusin, että tuolta ovesta lappaa jengiä ihan mielettömästi sisään. Ja sitten, koska oli varautunut, että tulee tosi vähän, niin oli niinku varautunut myös sen mukaan niinku sille henkisesti, että okei, mä esitän pienelle porukalle. Ja sitten mua rupesi jännittää ihan hirveästi, kun mä tajusin, että okei, tuolla on joku 40-50 ihmistä niinku tulos kattoo. Ja sitten mä olin silleen, että okei, mä tarvin jonkun syyn, minkä takia mä tanssin, että mä saan tämän jännityksen pois. Koska jos mä tanssin vaan sen takia, että mä haluan esiintyä, niin tällä ei tavallaan ole merkitystä ja sitten mua vaan jännittää. Joten mä päätin, että mä tanssin kaikkien sellaisten ihmisten puolesta, joilla ei ole sananvapautta ja joita sorretaan, jotka ei saa omaa ääntään kuuluviin. Ja sitten, kun mä aloitin sen tanssin, niin siinä jotenkin tuli semmoinen aivan jäätävä niin kuin adrenaliinipiikki ja niin kuin semmoinen tunnelataus siihen koko tanssiin. Ja sen tanssin lopuksi sitten, mulla oli ollut niin, niin vahva tunne siinä koko sen tanssin ajan, mä vaan yksinkertaisesti puskahdin itkuun, koska jotenkin koko se niin kuin tilanne ja se, että ne ihmiset oli ihan täysin hiljaa ja liikuttuneena siellä katsomassa, niin se oli jotenkin tosi iso asia mulle. Ja mä vaan itkin, ja aluksi ihmiset oli hiljaa, ja sit alkoi taputukset, ja mä olin vaan silleen, että hei, jes, että mä oon saanut niin kuin vaikutettua ihmisiin. Mä esitin siis 3 kertaa sen tanssin sinä iltana. Ja no toinen meni vähän samalla tavalla silleen, että siinä oli tunnelataus, mutta oli paljon vähemmän ihmisiä, niin sitten se ei ollut ihan yhtä vaikuttava. Mutta sitten tuli se viimeinen esitys. Ja mä tajusin, että mulla ei oikeasti kunto enää kohta kestä, kun se oli todella raskas tanssi. Ja mä olin silleen, että nyt ei enää auta enää se, että mä mietin, että mä haluan tanssia jonkun ihmisen puolesta, vaan mä ajattelin, että nyt mä teen tämän tanssin silleen, että kuvittelen, että jos mä saan tämän tanssin tehtyä loppuun, niin kaikki ihmiset, keillä ei ole sananvapautta, saa sen vapauden. Ja siinä tuli sitten niin kuin 1000-kertainen tunnelataus verrattuna siihen ensimmäiseen esitykseen. Ja se näkyi tosi selkeästi siinä yleisössä. Esimerkiksi sitten kun se tanssi loppui, no mä jälleen kerran puskahdin itkuun. Ja sitten siellä yleisössä oli tosi moni pyyhki kyynleitä, mutta sitten siellä oli yksi mies. Semmoinen keski-ikäinen mies, joka, niin kuin mä huomasin, että se oli koko sen tanssin ollut ihan niin kuin siis, se ei ollut välillä pystynyt edes katsoa, että se vaan itki siellä. Ja mä olin silleen, että okei, että mikähän tässä on niin kuin ollut se juttu, että minkä takia tämä on vaikuttanut näin kovasti tähän ihmiseen. Ja sitten kun muut ihmiset oli lähtenyt sieltä, niin sitten tämä mies tulee mun luokse ja kiittää ensin monta kertaa ja aloittaa sitten, että mä olin täällä 15 vuotta sitten. Ja sitten hän purkahti itkuun, eikä pystynyt jatkaa ja lähti. Ja heti kun hän oli päässyt ulos, niin mä aloin itkeä, koska mikään mun tekemä ei ole ikinä vaikuttanut kehenkään samalla tavalla. Ja mä toivoin, että se mies tulisi takaisin, koska mä halusin tietää, että mikä tässä oli ollut niin, niin isoa. Ja ehkä 15 minuutin päästä hän sitten tuli takaisin ja aloitti uudestaan, että mä olin 15 vuotta sitten täällä. Ja hän kertoi, että hänellä on kaksisuuntainen mielialahäiriö. Ja Lapinlahti oli silloin toiminut vielä mielisairaalana. Ja hänet oltiin tuotu sinne samaan huoneeseen, missä mä olin tanssinut, niin oli tuotu sinne rauhoittumaan. Ja hän oli saanut paniikkikohtauksen ja juossut ulos. Sitten 15 vuotta myöhemmin hän tulee siihen samaan tilaan ja kokee sen, mitä siellä tapahtui. Se niin kuin tunnelataus, se tavallaan se kaikki, mitä hän itse jotenkin kokee, että mä tanssin hänen puolestaan myös. Niin se oli ollut vaan todella koskettava kokemus ja hän sanoi, että se oli kaunein, mutta myös raskain ja vaikein esitys, minkä hän on ikinä kattonut. Ja hän sanoi sitten, että hän tulee tästä lähin katsomaan jokaisen esityksen, missä mä vaan ikinä on, jos hän tietää, että mä oon siellä. Ja sitten kävi myös ilmi, että tämä ihminen on siis kirjailija. Ja hänellä sattui olemaan omia kirjoja mukana. Hän otti yhden kirjansa ja sanoi, että voisi mä antaa sulle tämmöisen vaatimattoman lahjan, että mä haluaisin antaa yhden mun teoksen sulle. Laittoi omistuskirjoituksen mulle ja antoi sen. Ja siis vaikka hän sanoi, että se on vaatimaton lahja, se oli mulle niin kuin upeinta, mitä mä oon ikinä elämässäni saanut. Ja ennen kuin hän lähti, hän katsoi mua silmiin ja sanoi, Susanna Hassinen, kiitos. Ja sitten käveli ulos. Ja
siis se, että mä oon tanssinut 15 vuotta ja tehnyt työtä ihan hulluna sen eteen, niin mun mielestä kaikki se oli arvokasta ihan vaan sen takia, että mä olisin päässyt tohon hetkeen. Kaikki se oli niinku worth it, koska mä pääsin tommoseen tilanteeseen. Ja se kokemus siitä, että jotain mitä mä oon tehnyt on vaikuttanut johonkin ihmiseen tolla tavalla, on jotain käsittämättömän upeaa. Mä oon 20, mä oon aika nuori, mä en pysty hirveästi vielä vaikuttaa. Ja niin kuin tuntuu, että mun ääntä ei edes aina kuulla. Ja sitten tapahtuu tommonen. Mä oon saanut jonkun ihmisen aivan niin kuin rikki, mutta siis hyvällä tavalla. Ja se on se, minkä takia mä halusin lähteä tähän. Mä halusin niin kuin vaikuttaa ihmisiin. Mä halusin, että se jotain mitä mä teen, niin sillä on merkitystä. Kiitos. Joo, eli mä oon olin siis, ohjasin tonne näytelmän, mikä tuolla Taiteiden yössä esitettiin. Mä en siis itse ollut lavalla, mutta mä olin ohjannut esityksen Sydän on kehon pääkaupunki. Ja se, miten se liittyy jotenkin tähän aiheeseen, mistä sinä et puhu, niin sitä ei suoraan tehty tonne, vaan se oli silleen ylipäätään meidän ryhmän kesäteatteriesitys, jota esitettiin muissakin paikoissa, mutta pääsääntöisesti just siellä Lapinlahden sairaalassa, ja loppuhuipennus olikin, että me esiinnyttiin just tuolla. Ja se käsitteli just, se oli mielenkiintoinen mun mielestä se esitys siinä mielessä just, että kun siinä oli vaan yksi hahmo, joka eli ennäs meidän maailmassa, se oli se päähenkilö siinä, ja se päähenkilö oli masentunut ja se halusi tappaa itsensä. Ja se käsittelikin sitä, että ne sen tunteet puhui sille. Ja se, miten se liittyi tähän aiheeseen, oli just se, että kun ne tunteet puhui sille, ne haukkui sitä, ne veti sitä sinne maan tasalle, ettei se halunnut enää elää. Se ei kertonut siitä kenellekään. Ja mulle se oli tärkeä näytelmä, koska mun mielestä ne on asiat, joissa pitäisi puhua. Mielenterveyshäiriöt. Mielenterveysongelmat ylipäätänsä, niin mun mielestä, mä menin ihan sekaisin tossa uskin puheesta, niin tästä ei tule nyt mitään, mutta just, että se on just tärkeää, että me puhuttaisiin mielenterveyshäiriöistä, ja tästä ei ole enää mitään järkeä. Niin. Mä voin jatkaa. Mä olin itse näyttelijänä siinä, ja mä olin niin kuin yksi niistä tunteista. Niitä tunteita oli ahdistus, pelko, yksinäisyys ja toivo. Ja mä olin toivo. Periaatteessa mä olin niin kuin tää ainoa hyvä tunne, joka niin kuin yritti pitää sitä päähenkilöä elossa. Ja siis tää oli tosi raskas prosessi kaikille, koska niin kuin siinä käsiteltiin asioita, mitä suuri osa meistä nuorista on käynyt läpi. Niin tosi monta kertaa harjoitusten jälkeen tai esityksen jälkeen siellä oli minä ja sitten tämä pääroolin vetäjä. Me oltiin ihan hajalla. Ja sitten mä tajusin myös itse, että kuin vähän mä puhun mun ongelmista. Ja niin kun sit se esitys oli niin kun tavallaan meidän käsikirjoittajan omaa elämäntarinaa. Ja sen vanhemmatkin sano, että ne yllätty siitä, kuin paljon siinä oli asioita, mitä ne ei tiennyt, että tämä henkilö oli käynyt läpi. Ja et, niin kun, koska se ei ollut puhunut näistä asioista. Ja sitten se, että meidän ryhmä, se koko työryhmä oli niin, kun, niin tiivis ja kaikki oli siellä tukemassa toisiaan, vaikka mikä oli, niin me varmistettiin, että me pystytään puhumaan toisillemme mistä vaan. Että me jaksetaan se koko prosessi läpi. Ja se oli niin kuin mulle merkki siitä, että mä voin puhua. Mä voin kertoa siitä, miten huono olo mulla on. Okei, niin mä voin yrittää puhua. Mun mielestä oli just, mä itsekin huomasin just tonne, että miten jotenkin outoa se oli jotenkin nähdä. Mä tunsin just esim. Mä oon Nisan tuntenut, nyt tää on 5. vuosi, kun meillä lähti käyntiin. Mä oon tuntenut, mutta jotenkin se niin kun näki, että se esitys jotenkin tuntui syövän jokaista meitä, näyttelijää ja mua ohjaajaa niin paljon, koska jotenkin, kun se käsitteli niin paljon sitä, että mistä me ei olla puhuttu. Mä huomasin, miten paljon niin kun mulle tosi rakkaat ihmiset on kokenut, mistä
mulle ei ole koskaan kerrottu, se käsikirjoittaja on mun yksi parhaista ystävistä. Kun mä sain sen tekstin, niin mä olin ihan, että miten on mahdollista, että se ei ole koskaan kertonut mulle, että se on halunnut kuolla. Se oli niin kuin tosi järkyttävää. Ja kun mä oon itsekin käynyt sen läpi, että mä en ole kertonut kenellekään, että mä haluan kuolla, niin se oli tosi tärkeää, että siitä vihdoin puhuttiin. Ja jotenkin itsekin mä kohtasin sitten, kun mä ohjasin ekaa kertaa elämässäni yhtään mitään. Se oli tämmöinen aivan jäätävä kahden tunnin itsemurhanäytelmä, joka oli yhtä tappoa. Mä tein sitä ekaa kertaa ja se olikin noin raskas teksti. Niin mä itse huomasin elämäni koko sen ajan sitä, että mä en voinut puhua siitä, mitä mä oikeasti tunnen suoraan mun ryhmälle, koska mä olin ohjaaja, en mä voi mennä harjoituksiin ja olla silleen, että vitsi, tää on ihan kamalaa, mun elämä on kamalaa, koska se olisi vaikuttanut koko siihen ryhmään. Mä oon onnellinen, että mun näyttelijät tunsi sen asian silleen, että ne pysty puhua siellä, mutta samaan aikaan mä olin silleen, niin ne harjoitukset aina, että ei, älkää puhuko tosta, koska se aiheutti mulle ihan suunnatonta ahdistusta, että niin kun ne puhuu siitä, miten paha olla niillä on, ja mun piti näytellä, mun piti laittaa se päähenkilö tappamaan itsensä, vaan sen piti ajatella, että se haluaa kuolla. Ja se oli kamalaa nähdä, että se mitä mä teen, aiheuttaa sille näyttelijälle sen, että se näyttelijä alkoi mennä jo siihen, että se oli enemmän se rooli kuin oma itsensä. Se oli jotenkin tosi kamalaa jopa nähdä, että voi aiheuttaa ihmiselle jotain sellaista. Ja jotenkin kun mä itse tajusin jotenkin sen asian vasta sitten vähän ennen ensi-iltaa, koska mä itse olin elänyt niin semmoisessa kuplassa, että mä suljin kaikki muut ulkopuolelle, koska mä tiesin, että mä en olisi jaksanut sitä, jos mä olisin ottanut kaiken sen, mitä mulle annettiin, jos mä olisin kertonut kaiken, mitä mä tunsin. Että samaan aikaan tämä on jotenkin jännä, että me tehtiin esitys paikkaan, joka käsittelee asiaa, mistä sinä et puhu, samaan aikaan, kun mä ohjaajana oon siellä silleen, että no en mä voi puhua siitä, mitä mä ajattelen. Joo, niin täytyy sanoa, että tällainen niin kuin sivustaseuraajan näkövinkkelistä ja tavallaan tämän niin kuin ikään kuin... Ota nyt hyvä asento ja keskity kuuntelemaan. Okay. Niin, että tämä on ollut jotenkin, on ollut hieno nähdä tavallaan se kaari, että mitä jotenkin sekä yksilöissä että jotenkin isommin on tapahtunut ja tavallaan se rohkeus. Ja sitten sen rohkeuden kautta myös tavallaan semmoinen ikään kuin jonkinasteinen eheytyminen, että se on ollut jotenkin... Se on ollut hieno reissu. Kuunnellaan vielä viimeinen kuunnelma. Tämä on yhdellä leirillä syntynyt kuunnelma aiheesta, mistä sinä et puhu. Ota nyt hyvä asento ja keskity kuuntelemaan, sillä minulla on sinulle kerrottavaa. En osaisi kertoa tätä kasvotusten, ja kirjassa se tuntuisi tyhmältä, joten kuulet sen näin. Saat ainoa, joka ymmärtää mua. Saat ainoa, joka ymmärtää, mitä tarkoitan, kun osoitan jotain random poikaa kadulla. Saat ainoa, joka ymmärtää, kun mulla on paha olla. Mä en halua, että sulle tulee paha olo niistä asioista, joita kerron sinulle, joten jätän ne kertomatta. Tunnen itseni niin tyhmäksi, kun et ole nauramassa mun huonoille vitseille ja korjaamassa mun väärin sanottuja lauseita. Tunnen, etten voi sanoa mielipidettäni ääneen, kun et ole täällä. Kukaan muu ei tajua. Bussimatkat tuntuu pitkiltä ja ahdistavilta, kun sä et ole siinä vieressä. Purat kaiken vihasi ja turhautumisesi minuun. Miksi? Koska olen niin lähellä sinua. Mitä teen, kun et ole vieressäni tukemassa? Kun olen epävarma itsestäni. Miten sinä selviät ilman minua, vaikka en minä selviä ilman sinua? Lupaan, että voit mennä, kunhan palaat.
etkä koskaan lopeta minusta välittämistä. Ja on ihan okei, että sä lähdet. Mutta haluan sun vaan tietävän, miltä se musta tuntuu. Eikä sun tarvii muuttaa sun käytöstä tai ajatuksia. Mä oon vaan mä ja mä rakastan sua, vaikka sä lähdet. Joo, kiitoksia. Tässä oli varmaan meidän osuus tällä kertaa. Ota nyt hyvä asento. Ja mä toivon, että pääsette tänään puhumaan asioista, mistä teidän on syytä puhua.